Hei ja tervetuloa tähän videoon. Minä olen Utu Taval ja toivotan teidät oikein lämpimästi tervetulleeksi kanavalleni. Tänään ajattelin hieman puhua teille aromanttisuudesta. En ole vielä täällä asiasta puhunut suoraan aiemmin, mutta minähän tosiaan olen aromanttinen ihminen. Tuossa hiljattain viimeinkin tajusin asian näin vuosien pohdinnan ja kipuilun jälkeen. Ja oikeastaan nyt tuntuu oikein mukavalta. Sen takia tuntuukin luonnolliselta puhua aromanttisuudesta myös täällä YouTubessa, sillä aromanttisuus tuntuu sellaiselta juuri itseltäni ja sellaiselta omalta asialta, joka on merkittävässä osassa minua. Tällä videolla aion puhua hieman myös aromanttisuudesta ja sen kirjoista ylipäätään, ja hieman myös omasta aromanttisuudestani. Aromanttisuushan tarkoittaa sitä, että ihminen kokee joko vähän tai ei lainkaan romanttista vetovoimaa. Tällä romanttisella vetovoimalla tarkoitetaan sitä, että nimensä mukaisesti ihminen kokee romanttista kiinnostusta ja vetoa toisiin ja mahdollisesti haluaa tehdä romanttisia asioita toisen ihmisten kanssa. Ei-aromanttisia ihmisiä kutsutaan alloromanttisiksi ja se kuvaa sitä, että ihminen kokee romanttista vetovoimaa. Aromanttisuus on kirjo, mikä tarkoittaa sitä, että sen alle kuuluu todella monia eri aromanttisuuden muotoja. Näitä eri muotoja voidaan kutsua mikrolaapeleiksi eli mikrotermeiksi. Näitä eri aromanttisuuden muotoja on todella runsaasti ja mikrotermien tehtävänä on auttaa ihmisiä sanoittamaan kokemuksiaan ja toimia työkaluina identiteetin ja kokemusten jakamiseen. Eräitä aromanttisuuden muotoja ovat esimerkiksi auroflux, aikoromanttisuus, demiromanttisuus ja harmaromanttisuus. Ja nämä termit on luotu kuvaamaan esimerkiksi ihmisen kokeman romanttisen vetovoiman määrää ja laatua sekä sitä, että millaisissa tilanteissa tai olosuhteissa tätä romanttista vetovoimaa esiintyy. Aromanttiset ja aseksuaalit jakavat samaa yhteisöä, sillä tavallaan aromanttisuus ja aseksuaalisuus on toistansa sisaruksia. Niissä on paljon samankaltaisuuksia, mutta ne eivät ole sama asia. Kaikki aromanttiset eivät ole aseksuaaleja, eivätkä kaikki aseksuaalit ole aromanttisia. Usein aromanttisuus luokitellaan virheellisesti aseksuaalisuuden alamuodoksi, mikä vähättelee aromanttisuutta ja sysää syrjään aromanttisia ja aromanttisten ihmisten kokemuksia. Ja on tärkeää, että aromanttisuudesta puhutaan myös aseksuaalisuudesta erillään. Aromanttisuuteen ja aseksuaalisuuteen liittyy vahvasti käsite Split Attraction Model, jota käytetään erottelemaan erilaisia vetovoiman muotoja. Split Attraction Model eli SAM erottelee esimerkiksi seksuaalisen, romanttisen, platonisen, esteettisen ja sensuaalisen vetovoiman ja toimii työkaluna erityisesti aseksuaalin ja aromanttisen yhteisöissä. Myös muut kuin aromanttiset ja aseksuaalit voivat käyttää Split Attraction Modelia. Kaikki aromanttiset ja aseksuaalit eivät myöskään käytä sitä oman kokemuksensa kuvailemiseen. Tällainen esimerkiksi aromanttiset aseksuaalit eli aroässät eivät erottele kokemaansa seksuaalista ja romanttista vetovoimaa toisistaan, vaan heille se on tietyllä tapaa sama asia. Tällä he saattavat myös jättää erottelematta omaa aromanttisuutta ja seksuaalisuutta toisistaan. On oleellista myös muistaa, että aromanttisuus ei kerro automaattisesti mitään siitä, haluaako ihminen tehdä yleisesti romanttisiksi miellettyjä asioita, tai haluaako hän olla osa romanttista suhdetta. Aromanttiset käyttävätkin termejä romance favorable, romance indifferent and romance repulsed kuvaamaan sitä, miten he suhtautuvat ajatukseen romantiikkaan ja romanttisiin suhteisiin osallistumisesta. Romance favorable eli romanssista pitävä aromanttinen suhtautuu ajatukseen romantiikkaan osallistumisesta positiivisesti, eikä tunne voimakkaita negatiivisia tunteita asiasta. Romance indifferent eli romanssivälinpitämätön ei koe oikeastaan minkäänlaisia voimakkaita tunteita siitä ajatuksesta, jos hän itse olisi mukana romantiikassa. Romance repulsed eli romanssia kaihtava taas kokee voimakkaita negatiivisia tunteita, jos ajattelee osallistuvansa romantiikkaan. Tämä jaottelu auttaa hahmottamaan, että jotkut aromanttiset voivat hyvinkin nauttia romantiikasta ja siihen osallistumisesta, sekä myös haluta olla romanttisessa parisuhteessa. Tässä kohtaa voisi siis mainita, että vetovoima ei ole sama asia kuin teot. Vetovoiman puute ei tarkoita sitä, etteikö voisi tehdä jotakin, tai vetovoiman läsnäolo ei tarkoita sitä, että joku haluaisi tai tekisi jotain. Jotkut aromanttiset voivat haluta romanttisia suhteita, siinä missä joku alloromanttinen voi olla haluamatta niitä. Tärkeää on se, että kunnioitettaisiin ihmisiä ja kommunikoitaisiin siitä, mitä osapuolet haluavat suhteesta ja millaisia tarpeita kaikilla tilanteissa olevilla on. Jotkut aromanttiset eivät tunne minkäänlaista rakkautta, ja heistä käytetään termiä loveless aromantic, joka voidaan suomentaa rakkaudettomaksi aromanttiseksi. He ovat samalla lailla arvokkaita ihmisiä siinä, missä kaikki muutkin, vaikka todella usein yhteiskunnassa ihmiset arvotellaan sillä, tuntevatko he rakkautta. Tällainen rakkaus tekee ihmiseksi asenne kuitenkin osuu eniten juuri rakkaudettomiin aromanttisiin, mutta myöskin muihin
muihin romanttisiin, sillä todella usein rakkaus mielletään vain romanttiseksi rakkaudeksi, eikä muita rakkauden muotoja tunnusteta. Maailma on täynnä erilaista rakkautta, eikä romanttinen rakkaus todellakaan ole ainoa rakkaus. Romanttisten oikeuksia ja asemaa parantaa se, jos jokainen meistä tarkistelee asenteita, joita meillä on niin romantiikasta kuin myös ihmissuhteista. Jos mielemme romanttisen rakkauden ainoaksi rakkaudeksi, tai arvotamme romanttiset ihmissuhteen kaikkein tärkeimmiksi ihmissuhteiksi, lähdemme helposti myös ajattelemaan, että romanttista vetovoimaa kokemattomat tai romanttisia suhteita kaihtavat ihmiset eivät ole niin tärkeitä tai niin arvokkaita kuin romanttista vetovoimaa kokevat tai romanttisissa ihmissuhteissa olevat ihmiset. Kun reflektoimme omaa ajatteluamme, voimme myös muuttaa sitä, millaiset arvot ja asenteet ovat yhteiskunnassamme vallassa. Tämä kuitenkin vaatii todella paljon työtä, johon mahdollisimman monen on sitouduttava. Helppoa se ei kuitenkaan aina ole. Ja jos totta puhutaan, aina ei ole helppoa myöskään erottaa erilaisia rakkauden muotoja toisistaan. Täysin vasta hiljattain omana romanttisuuteni, mikä oli todella helpottava juttu. Ja suuri vaikeus minulla tässä identiteetin löytämisessä liittyi siihen, että en millään osannut sanoa, millaista tuntemani vetovoima on ollut, enkä osannut erotella sitä, onko se ollut romanttista vai platonista. Oikeastaan olen asiaa alitajuisesti miettinyt lähes koko ikäni. En ole koskaan ymmärtänyt romantiikkaa tai romanttisia ihmissuhteita tai sitä, miksi ihmiset hehkuttivat niitä niin paljon. Muistan olleeni jo alakoulussa, jonka mielestä ystävänpäivien romantiikkakeskeisyys oli turhauttavaa ja oli inhaa, kun ihmiset arvottivat jopa viikon kestäneet todella nopeat säädöt ystävyyden edelle. Ja tavallaan jotenkin sitä pakotti itsensä siihen mukaan. Kyllähän minä ihastumisia koin, samoin kai jonkunlaista romanttista rakkauttakin, ja olen seurustellut useiden ihmisten kanssa, mutta jokin tuntui aina olevan pielessä. Usein minusta tuntui, että omat tunteeni olivat jotenkin laimeita suhteen toiseen osapuoleen verrattuna, vaikka kyllähän minä välitin siitä toisesta osapuolesta. Ja kun sain kuulla romanttisuudesta, aloin pohtimaan asiaa tarkemmin. Aseksuaalisuuteni tajuaminen oli nopeampi prosessi, ja se termi tuntui heti omalta. Se oli niin paljon helpompi ymmärtää, mitä seksuaalinen vetovoima oli, ja erityisesti sitä, etten sitä oikeastaan tuntenut. Mutta romanttinen vetovoima ja sen erottaminen platonisesta rakkaudesta oli hankalampaa. Hankaluutta lisäsi myös se, että yhteiskunta pakotti olemaan kiinnostunut parisuhteista ja romanttisuudesta sekä hakemaan romanttisuutta, mutta se ei tuntunut omalta. Kyllähän minä nautin vaikkapa romanttisten tarinoiden lukemisesta, mutta en minä ymmärtänyt sitä tunnetta, jota niissä kuvailtiin. Usein kaikki ne tuntuivat niin käsittämättömältä, sillä en mä ymmärtänyt sitä fiilistä. Ja sitten aloin miettiä hiljalleen, että voisinko minä olla romanttinen. Kauanhan minä sitä sitten mietinkin. Mutta niin usein mä turhauduin asian pohdintaan, ja erityisesti siihen, että en erottanut, mitä romanttinen vetovoima on, joten pohdinta jäi kesken aina yhä uudelleen ja uudelleen. Kunnes eräänä päivänä heitin puolivahingossa vitsiä siitä, että mitähän ihmettä alloromanttisilla on meneillään, ja minulla ihmeteltiin, että minähän olen itsekin alloromanttinen. Se oikeastaan sai mut muistamaan sen, miten olenkaan pohtinut asiaa todella kauan. Ja paria päivää myöhemmin lähdin miettimään asiaa uudestaan, ja hetken mielenkiintoisten keskusteluiden jälkeen tajusin, että minähän olen aromanttinen, ja olen aina ollutkin. Ja se hetki tuntui niin hyvältä, niin vapauttavalta, että minä itkin ilosta ja helpotuksesta. Nyt oman aromanttisuuteni tajuaminen tuo lohdutusta ja helpotusta. Minulla on sana sille omalle kokemukselleni sekä yhteisö, johon minä kuulun ja joka tuntuu omalta. Siksi minä haluan viettää romanttisten viikkoa ja siksi romanttisten viikko on niin tärkeä asia. Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti opit tästä jotakin uutta. Haluan toivottaa teille kaikille aromanttisille oikein hyvää aromanttisten viikkoa. Nähkäämme sitten seuraavassa videossa. Se olisi sitten hyvää yötä, hyvää huomenta ja moikka moi!